mä uskon Jumalaan. Se on asia, mikä tulee tosi harvoin sanottua ääneen missään tai kenellekään. Ei sen takia, että ei mulla mitään tarvetta piilotella sitä tai en mä häpeä mun uskoa. Mä istuin kerran Hakiksen torilla venaamassa sporaa ja siihen mun viereen tuli istumaan oikein ihastuttava vanhempi rouva. Me juteltiin niitä näitä sen rouvan kanssa hänen lempikirjailijoistaan ja lempirunoistaan. Sitten kun hänen ratikkaansa tuli siihen pysäkille, hän käveli ratikkaa kohti, kääntyi ympäri ja siteerasi mulle Elmer Dictuniusta ja sanoi: "Ihmisen täytyy uskoa joko Jumalaan tai itseensä." Minä uskon itseeni. Mä uskon Jumalaan. Mulle se on kristinuskon Jumala, mutta mä näen tärkeimpänä sen, että uskoo johonkin ihmistä korkeampaan voimaan. Mulle se usko ei ole valinta. Se on vaan semmoinen asia, mikä on ollut muhun sisäänrakennettuna aina. Mun äiti on opettanut, että hän uskoo tietyllä tavalla, mutta mä saan itse päättää sitten joku päivä, että uskonko mä mihinkään vai et mihin mä uskon. Ne, jotka on katsonut mun dokkarin, tuntee minut tai tietää minusta edes vähän, tietää sen, että mut on kasvatettu tietyssä uskonnossa. Ja vaikka mä uskonkin ehkä korkeampaan tahoon, en sanoisi, että olen osa sitä uskontoa tai mitään sellaista organisoitua uskontoa. No ensinnäkin usko on aiheena ehkä asia, mistä harvemmin tulee puhuttua kenenkään kanssa. Sitä pidetään jotenkin tosi henkilökohtaisena asiana. Mulla ei ole koskaan, siis ihan yhtä lailla kun mä voin julkisesti mennä kaikille huutelemaan mun kuukausipalkan, niin mulla ei koskaan ollut mitään syytä, miksi mä en voisi huudella mun uskostakaan kenellekään. Mä uskon itseeni. Ja mä uskon, että joka ikisessä meissä elää Jumala. Meillä on korkeampi minä, eli meidän sielu. Ja sitten meillä on meidän pienempi minä, eli meidän ego. Tää meidän korkeampi minä on yhteys koko universumin tietoisuuteen. Se on viisas. Ja se on ihan täynnä rakkautta. Sitten taas meidän ego on se, joka on pelokas, ahne ja ei niin hirveän kiva. Tää ego on kuitenkin todella tarpeellinen meille. Ilman egoa niin ei me pystyttäis elää ihmisenä maailmassa. Mun kaikki elämän kokemukset on myös todistanut mulle sen mun uskon oikeaksi mulle itselleni. Eli mä uskon, että mun elämässä on joku käsikirjoitus ja mun elämällä on joku suurempi käsikirjoittaja. Mulla on vaan sattunut niin ihmeellisiä asioita ja mulla on tullut semmoisia mahdollisuuksia eteen ja mä oon selvinnyt niin ihmeellisistä asioista, että mä en vaan voisi olla uskomatta. Ehkä semmoinen vahvin ennakkoluulo ja ajatus ylipäätänsä uskovista ihmisistä on se, että joko ne on lapsena aivopesty ja ne ei osaa millään muulla tavalla ajatella, ihan niin kuin niillä ei olisi omia aivoja. Ja toisekseen se, että uskovat ihmiset on tosi epärationaalisesti ajattelevia hörhöjä. Ja mä ymmärrän ton oikeesti tosi vahvasti. Mä itekin mietin jatkuvasti sitä, että wow, sunkin sä uskot johonkin, mitä sä et ole nähnyt. Miten mä voin uskoa siihen? Kyllä mä mietin, että miksi mä uskon mihinkään. Miten minut kasvatettiin siinä uskonnossa, on, että periaatteessa ei saa kyseenalaistaa mitään. Oli se ajattelu sillä, että okei, saa kyseenalaistaa. If you have any questions, ask, they would say. But then when you do ask some real questions, you would have to be okay with, okay, no, näin Jumala sanoo. And boom, keskustelu on loppu. Se oikeastaan saattoi niin kuin luoda mun sisällä sellaisen and maybe question things even more loppujen lopulta. Lopulta te tiedätte, miten se päätyi. En mä itse harkitse olevani niin kuin osa sitä uskontoa enää. Ja se on johtanut
minut niin kuin elämään sellaisella ajattelutavalla, että kaikkien kokemuksia täytyy, you have to just put yourself in another person's shoes, ja kaikkien kokemuksia täytyy kunnioittaa, kaikkien ihmisoikeuksia täytyy kunnioittaa. Mutta se, miksi mä uskon mihinkään korkeaseen voimaan, ja mulle se on Jumala, kristittyjen Jumala, niin mä koen, ja mä oon kokenut, että tässä maailmassa on jotain korkeampaa voimaa, ja mä en pysty selittämään sitä millään muulla kuin Jumalan olemassaololla. Mun uskomuksen mukaan, niin meidän täytyisi harjoittaa sitä egoa palvelemaan meidän korkeampaa minä. Ja sitä voi tehdä ihan olemalla ystävällinen, empatiakykyinen, myötätuntoinen, rakkaudellinen. Ja kun elämässä esimerkiksi tulee meille vastoinkäymisiä, niin mä uskon siihen, että ne on tullut ihan tarkoituksella, jotta me voitaisiin kasvaa henkisesti viisaammiksi. Mutta mä uskon myös unelmiin. Ja noi kaksi asiaa on semmosia, että ne kulkee aika rinnakkain. Mä uskon, että siitä huolimatta, vaikka mun elämällä on tietynlainen käsikirjoitus, niin mulla on kuitenkin oma tahto. Se on myös mun valinnasta kiinni, että menkö mä sen käsikirjoituksen mukaan vai hypinkö mä siitä jonnekin sivupoluille. Ja mä uskon myös vetovoiman lakiin. Eli metsä vastaa niin kuin sinne huudetaan. Jos sä puhut ihmisten selän takana pahaa, oot katkera ja et kunnioita ketään, niin kukaan ei tule kunnioittaa sua. Mut jos sä taas kohtelet ihmisiä sun ympärillä lämmöllä ja rakkaudella ja myötätunnolla, niin sä tulet vastaanottaa myös lämpöä, rakkautta ja myötätuntoa.